Taivaallista huomentaa. Nyt on lämpimämpi, mutta heitin sillä kunnon, silti kunnon kerrospukeutumiset niskaan. Ainakaan ei lapasia tarvii, vai kuinka? Pitäisikö nyt kerrankin? En minä kyllä. Menen vieläkin sieltä. Vaarallista reittiä, kai sen nyt kuulee ja näkee, jos sieltä jokin ajokki kiskoja pitkin tulee. Mutta, puhutaan sitten myöhemmin päivän tapahtumista. Todella mukavaa, kun on tällä tavalla lämmin, niin pystyy navigoimaan kännykkä kädessä täällä. Lähteminen on sinänsä aika pitkä prosessi, kun pitää etsiä vaatteet ja pukeutua kerroksittain. Niin siinä on tietysti oma herättävä haasteensa elämässäni. Kovin haaste on pukeutua, vetää rönttöset niskaan. Nyt. Vähän tihkuu, mutta se on juuri ideaali. Ei saada kaatamalla, niin voin harrastaa tubettamista. Petri Ranta, .38, tubettaja. Tuossa kivessä lukee sitten... Ei se varmaan näy, mutta siinä lukee... Kaari R on 8, niin mä tietysti luin sen Kari on Kaari. Kaari R on 8. Jotain semmoista. Ja taas kerran pimeys kutsuu meitä. Mutta mulla on teille kuitenkin innostuneita uutisia tänään. Innostuneita uutisia indeed. Ja edelleen vähän turhan aikaisin liikenteessä. Ikävästi just baarien sulkemisaikaan, mutta edelleen olen tyytyväinen. Ettei unimäärä rajoitu 2 tuntiin vaan. Jos mä 9 on alkanut nukkumaan ja saanut untakin, niin koko lailla 6 tuntia katkeamatonta unta. Edes mä en usko siihen, että niin paljon on nukkunut, mutta lähemmäs. Joten se on kyllä melkoinen soturimäärä. Tosi hyvä. Mä oon niin sen kännykkäpelin lumoissa nyt. Siinä on niin paljon kaikkia... Hei, nyt se juna tulee. Siinä on niin paljon sidequesteja ja kaikkea. Joo, eihän tota voi olla näkemättä. Toi on erittäin... Täytyy olla aika... Täytyy olla aikamoinen höpönässy, jos toi jää spottaamatta. Sillä oli ihan hyvät valotkin keulassa. Mutta siinä on niin paljon sidequesteja ja hahmoja. Se asesysteemi on vähän outo, koska sun kokonaisätäkki muodostuu siitä, että sä ekuippaat sylillisen tykkejä. No oikeastaan ei. Sä ekuippaat silleen... kuusi asetta ja main weaponin, niin niistä sitten muodostuu sun ätäkkiä. Sitten siinä on kaikilla hahmoilla backstorit, että niitä ei vaan tempasta tyhjästä. Ja
Ja sä voit pelata niiden backstoryn, että sä oot enemmän niinku involved niiden hahmojen elämässä. Ja sitten, okei, niillä tuntuu tässä alussa olevan ainakin vähän alhainen level cap, mitä saa itse nostaa, mutta koska niitä hahmoja on niin paljon, niin ei miten se nyt sanotaan, ei aikaakaan, kun olet innostunut jo uudesta hahmosta, koska holhousvietti menee siihen seuraavaan ukkeliin, niin kyllä mullakin on siellä nyt jo muodostunut semmonen kiva Band of Brothers tiiviisti. Ja nyt uusin juonen käänne, tää on vaan pakko sanoa, siinä pelissä oli semmonen, että kolme tyyppiä, jotka niinku fanittaa sitä peliä, niin ne on niinku pelihahmoja. Kolme fiktiivistä tyyppiä lentää niinku sinne pelin sisäiseen universumiin, ja sitten ne nauraa, kun ne näkee, että noi tyypithän puhuu ihan niitä samoja repliikkejä kuin siinä pelissäkin. Toi oli ton iconic line, toi oli ton ikoninen repliikki ton tyypin. Sitten kun ne sinne transporttautuu sinne pelin sisäiseen universumiin, niin ne ihmettelee, että kato, kun ne on niinku näyttelijöitä. Niin ne ihmettelee, että te olette löytänyt ihan vitu hyvän näyttelijän tolle ja tolle hahmolle, vaikka se on actually se hahmo oikeesti. Ja mä tiedän, jotenkin vaan ihan vitu hyvä peli. Mun just niinku grindaushullu, kun mä oon, niin se on niinku niin hyvä peli. Niin hyvä peli, ettei mitään järkeä. Varmaan pelaan sitä tänäänkin paljon. Mut okei, nyt sitten päivän hyvät uutiset. Tai en mä tiedä, viime aikoina on ollut niin paljon hyviä uutisia, että mä olinkin sanomassa just, että nyt olen epäluuloinen, koska menee liian hyvin. Näin ei saisi olla. Aina silloin, kun menee liian hyvin, niin alkaa olemaan taas aika kypsä jonkinlaisen vastoinkäymisen ilmaantua. Ja se nähdään tosiaan, että mikä se tällä kertaa on. Epäilen flunssaa, se nyt on aika rutiininomainen juttu, että semmoinen tulee, mutta voihan tulla vaikkapa kännykän särkyminen tai kaatuminen tai mitä tahansa, mikä katkaisee tämän voittoputken. Mutta nyt eletään sitten päivä kerrallaan ja ennen kaikkea ollaan kiitollisia näistä 15, tiedättekö, 15 laihdutuskävelypäivää jo. Se tarkoittaa yhtä neljäsosaa meidän matkastamme. Not bad, motherfucker. Niin on kyllä tosi hyvä tilanne nyt. Epäilyttävää. Miksi on näin hyvä fiilis? Ehkä täällä on vähän pimeätä, niin mä voisin ehkä heittää D-vitamiinin huiviin. Mä en muista, oliko siinä vitamiiniporetabletissa D-tä, mutta I have the D. Hui, mikäköhän mörsäri tossakin oli. Kuu taas vissiin valaisee, kun tienkin näkee. En ole tottunut näin valoisaan aamuun. Tosi hyvä tää sääkin. Kun ei ole semmonen niinku offensiivinen kylmyys, vaan tämmönen puolivaippamainen uuteen aamuun tervetulleeksi toivottava kylmyys. Niin, olihan mulla tosiaan hyviä uutisiakin. Se ruokayhdistelmä. Parsakaali, voinappi, jauheliha. Ja sit kun lisää siihen lopuksi ihan niinku tulitikun pituisen viivan salaattikastiketta. Pari siivua paprikaa pilkottuna. Haarukallinen tonnikalaa. Kaksi haarukallista raajuustoa. Niin vaikka se on pieni nokare siinä päällä, niin lisää sitä makua ja hulluna, siis se ottaa ne tympäisevämmät makuelementit, niin se vaimentaa ne pois. Niin mä niinku hotkin silleen ja silmät pullistuu päässä. Että oli niinku niin saatana hyvää nyt, kun pisti vähän herkkuu siihen päälle. Mutta mä en viitti kuitenkaan totutella siihen. Mä vaan oon nyt tosi huojentunut, että mulla on vaihtoehto. Joten tänä aamuna sitten mä otan mun parsakaalit paljaaltaan. Eli tarkoittaa siis sitä, että oho, silmät tekee taas muotoja ja varjoja silmäkulmaan.
Jos olisin nuorempi nulikka, niin pelkäisin enemmän. Se ei tarkoita, että nyttenkin pelkään, koska elämä on pelkoa. Mutta, niin, se on ihan sikahyvä yhdistelmä, mutta mä syön tänäänkin sen varmaan vaan kerran, koska mä en halua kustan lahjahevosen suuhun ja totutella liikaa kaloririkkaaseen toimintaan. Mutta, se on kuitenkin niin hyvä kompo, että tänään se taas kerran tullaan päivällä nauttimaan. Ja, muuta kriittistä tässä oli vielä. Niin, ikävästi mennään siihen aikaan, just mä tuun kotiin, kun kaikki baarityypitkin tulee kotiin, niin olen tottunut siihen, että rapun alaovi käy aina näihin aikoihin. Sieltä tulee kämpiläiset kotiin, niin... Mut hetkinen, olikohan mulla vielä jotain muutakin hyvää sanottavaa tähän aamuun? No tossa nyt varmaan keskeisimmät, että on kyllä tosi hyvä. Se rohkaisee, kun tietää, että on olemassa semmoinen lohdullisempi versio ruuasta, mikä niin kuin sä palkitset itsesi, ja se ei silti ole mikään kaloripommi, kun heittää vaan vähän raajuustoa ja kumppaneita siihen kyytiin. Eli aika hyvät setit kaiken kaikkiaan. Olikohan mulla vielä jotain? Ruoka, pelihulluus. Niin siis se peli on, sitä varten pitää asentaa kännykkään joku Japanin Google Playn kaltainen systeemi, koska se ei löydy jotenkin regionaalisesti Google Playn valikoimista. Peli on siis Gran Blue Saga. Se on tosiaan, että se Gran, G-R-A-N, Berta, L-U-E, kirjoitetaan yhteen, välilyönti, Saga. Vai, oliko se, oi perkele, nyt mä en muista enää, että oliko se Gran Blue Saga vai Gran Blue Fantasy, mutta jompi kumpi. Ja tuskin sitä kukaan lähtee asentaa, koska siinä on slight hassle, kun sä joudut sen japaniksi. Mutta sitten, kun sen pelin on asentanut, niin siellä onkin kielivalikossa englanti, ja sit pääsee pelaamaan. Aluksi mä olin silleen, että no kai tätä voi pelaa. Mut nyt kun se on ruvennut niitä hahmoja ja sidequesteja ripottelee todella anteliaasti, vaikka siinä on tietysti oma maksumuurinsa, samalla kuin Final Fantasyssä, niin kyseiset jutut ikinä haitannut mua kovin paljon. Mä olin vaan kiitollinen mahdollisuudesta, että saan pelata. Niin. Niin, on kyllä uskomatonta. Ai, elämme ihania aikoja. Mut hei, mä laitan tän videon nyt uploadautumaan. Alkaa ilmeisesti vähän sateleekin. Hyvää viikonloppua kaikille. Ja ai niin, 5 päivän päästä laihdutuskävelymme ovat 1/3 complete, kun tulee 20/60. Mutta sitä päivää odotellessa tosiaan, niin lepposaa viikonloppua kaikille ja nähdään taas viimeistään huomenna sitten. Moikka!